Se olisi Suomen suurin ekoteko suomalaiselle luonnolle ja kalastukselle. Just nämä Palokin kosket tästä aukeaisi, niin saataisiin kyllä actionia tänne ja kaiken näköistä toimintaa sen ympärille. Kiinnostava kysymys on se, että jos pato puretaan, niin nouseeko sähkön hinta? Mehän voidaan valita, tekohengitetäänkö vanhaa vai luodaanko jotain uutta, mikä toisi elämää Saimaalle ja leivän pöytään. Tässä me seistään Palokin padolla. Mä oon monesti vähän turhautuneenakin miettinyt, että mihin meidän rahat oikein valuu. Onhan se hullua ajatella, että me yritetään Saimaaseen istuttaa väkisin kalaa, joka ei täällä pärjää. Meidän rahat valuu ihan hukkaan ja se ei vaan toimi. Mutta näen mä tässä muutakin. Mä näen vähän niin kuin valoa. Mä näen sen, että matkailijat ja kalastajat tuo tänne euroja ja elämää. Että Itä-Suomi ei hiipuisi entisestään, vaan tänne saataisiin työpaikkoja. Meillähän on kädessä avaimet moninkertaistaa koko Saimaan kalastusmahdollisuudet ja pelastaa siinä samalla yksi uhanalainen kalalaji, järvilohi. Mutta me ei vaan tehdä sitä. Mä juttelin tuossa yhden paikallisen kahvilayrittäjän kanssa ja hän katsoi mua suoraan silmiin ja sanoi, että jos tää pato lähtisi, niin se olisi kaikille meille täällä lottovoitto. Se toisi toivoa. Minkä takia tämä Palokki puhuttaa niin paljon? Tässä on pelissä koko Vuoksevesistön lohikalojen tulevaisuus. Sekä Saimaan järvilohi että sitten Heinäveden taimen, niin ne ovat todella sukupuuton partaalla, koska puuttuu luontaiset kutualueet. Kiinnostava kysymys on se, että jos pato puretaan, niin nouseeko sähkön hinta? No, tämän koko luokan laitos, kun se on valtakunnan verkossa kiinni ja sen teho on pieni, eli noin 7 megawattia, niin se on promilleja Suomen sähkön tuotannosta ja voi sanoa ihan varmasti, että Suomen sähkön tuotannon tai sähkön hinta Suomessa ei hetkahda yhtään mihinkään tämän purkamisen takia. Niin, eli puhutaan kuin pienvesivoimalasta. Tämä on ihan pienvesivoimaa, joo. Kyllä. Niin pitääkö se paikkaansa, että tämä on joskus tituleerattu ihan lehdissä forellin kalastuksen Eldoradoksi? Joo, tämä on ollut Suomen mittakaavassa ja koko maailman mittakaavassa yksi kuuluisimpia lohi- ja taimenpaikkoja. Joo. Ja nyt on sitten viime vuodet ollut ilmeisen menestyksekäs kirjolohen kalastuspaikka. Joo, meillä on yksi Suomen suosituimpia kirjolohen kalastuspaikkoja ja nyt on kosket vapaana pauhannut tässä, kun voimalaitos on kunnostuksen alla, niin vettä menee paljon ja lammet on sulana, mutta me myydään mittava määrä lupia kesä- ja talvikaudella niin tähän kirjolohen kalastukseen. No se kirjolohen kalastus on sitten tietysti loppuisi, jos pato lähtee. Joo, se tietenkin päätyisi, mutta sehän on pieni vahinko siinä, mitä saataisiin tilalle. Että niin. Kyllähän se olisi valtava iso asia, jos saataisiin vapaaksi. Tämän yhden ainoan tulpan, kun tästä saisi pois, niin vapautus 1500 kilometriä vapaita virtoja kaloille. Tämä olisi niin kuin merkittävä hyöty vaelluskaloille. Ja kyseessä on kuitenkin pienvoimala, minkä teho voidaan korvata yhdellä ainoalla modernilla tuulivoimalalla. Yksi ropeli ja tämä sama teho. Eikö se niin ollut ennen vanhaa, että kaloja sai kalastaa vain tietyt ihmiset ja sitten muut jäi ilman? Joo, siinä on ollut herrat Kuopiosta ja muut, jolle on oikeutta otettu, niin ne on sitten kalastanut ja paikalliset on täällä jäänyt nuolemaan näppejä niin sanotusti, että siinä on ollut monenlaista vääntöä varmaan aikana.
Mutta kyllä kai ne paikallisetkin oikeuksistaan sitten illan pimeydessä pitäneet varmaan on tältä vanhalta sillalta tästä käyneet lohen nappaamassa silloin, kun se ilta on hämärtynyt. Että näin minä olen kuullut puhuttava. Joo. Ja siis nyt kannattaa huolet heittää pois. Tästä voi tulla semmoinen kuva, että kun vapautetaan koskia, niin yhtäkkiä ne kosket valtaa joku kalliilla vavoilla ja kurahousuilla varustettu elitistinen helsinkiläinen perhokalastaja. Voi sekin tänne tulla, mutta kyllä tämmöisestä kohteesta tehdään ihan kaikkien luonto- ja kalastuskohde. Ihan kaikkien. Me ollaan tää vanhoista lohisodista opittu, että ei missään tapauksessa kannata ajaa jonkun pelkän yhden intressiryhmän etua, vaan miettiä kaikkia osapuolia. Myös melojat pääsee toteuttamaan täällä tulevaisuudessa itseään. Me tuossa vähän spekuloitiin näitä koskiasioita. Kommentoi tuohon alas, mitä mieltä olet. Kun tässä vapautuu esimerkiksi nyt 8 uutta koskea, niin mites jos joku niistä olisi semmonen, mihin pääsisi sitten vähän kalliimmalla hinnalla, siellä olisi isoja kaloja, siellä olisi tiukat säännöt tämmöiselle niin kuin premium ja vähän tämmöisen haastavamman perhokalastuksen ystäville. Se olisi yksi koski. Sitten olisi yksi semmoinen koski, mihin voisi tulla ihan kuka vaan. Matalalla kynnyksellä, matalalla hinnalla, esteetön, helposti saavutettavat tulipaikat, laavut, vähän niin kuin semmoinen koko kansan koski. Ja sitten koska yksi aspekti on myös kalojen hyvinvointi ja luonnonsuojelu, niin aina olisi joku koski, joka olisi koko kauden rauhoitettu niin, että siellä ei kalasta kukaan. Siellä saisi käydä vaan kiikaroimassa, tarkkailemassa kaloja, mahdollisia hyppyjä, syksyllä kutua, jotta ne kalatkin sais kutea rauhassa, jotta meillä olisi myös tämä luonnonsuojelupuoli hoidettu. Kommentoi tuohon alas, mitä mieltä olet tämmöisistä spekulaatioista. Sinä löysit atraimen sieltä. Niin, tämäkö se on nyt sitten se väline, millä paikalliset illan hämärtyessä? Se on varmaan semmoinen, että siinä on kuva seinällä, missä sepät on ahjon ääressä alaisimme ja ahjon ääressä atraimen takonut ja varmasti sillä on tiukan paikan tulle, kun ei ole kalastusoikeutta ollut, niin lohi käyty lampun valossa, niin sitä niskalta nappaa. Joo. Se on se tulos, jos se asioita tehdään oikeudenmukaisesti. Joo, se on juuri näin, että kyllä siinä paljon pitäisi asioita sopia kalastusoikeuksista ennen kuin asioissa eteenpäin mennään. Niin kyllä. Se on vaan järkevää, eikä se ole keltään pois. Eikö tässä ole se, mikä on veneen päähän laitettu ja sitten tuohon on laitettu tuli? Joo, siinä on tervaksia palannut ja siitä on saatu valoa, kun on atraimella lähdetty puuvenneellä pitkin rantoja kulkemaan. Tässä on muuten sellainen mielenkiintoinen tarina tästä, tai totuus siitä, että tässä on käyty kova tommonen oikeusjuttu tästä kalastusoikeudesta ja siinähän silloin oli ollut, kun Kekkonen tuli presidentiksi silloin 56 ja silloin oli nämä Ahlström ja Outokumpu, nämä päälliköt, niin pyytäneet Kekkosta tänne kalaa. Mutta kun se oikeusjuttu oli kesken, niin sepä peruttiinkin. Ja sitten siinä on semmoinen ajatus ollut siitä, että jos urkki tänne ehtii, niin olisiko hän sanonut sitten, että näitä muuten ei valjasteta. Kysynpä vaan, että onko meillä varaa uhrata kokonainen luonto, uhanalainen tärkeä elinlaji, järvilohi, järvitaimen sille alttarille, että saadaan muodostettua 0,0 jotain Suomen energiantuotannosta, eli aivan pikkuriikkisen verran. Tuo pato on erittäin helppo korvata. Niin, tässähän ei voimalaa olla purkamassa, vaan ainoastaan se pato. Niin tännehän jää sitten kaiken näköistä sähköntuotantoinfraa edelleen. Mitä hyödyllistämismahdollisuuksia siinä voisi olla? No, tämä Palokin aluehan se tarjoaa mahdollisuuden siihen, että me otettaisiin tämä tällaisen pumppuvoimalla käyttöön.
Eli mitä Kemijoki Oy suunnittelee Kemijärvelle. Eli me pumpataan vettä halvan sähkön aikana Varisvedestä tänne yläaltaaseen. Sinne tehtäisiin penger tuonne ja erotettaisiin koskialueesta tuo niin yläallas. Ja sitten sieltä päästettäisiin kalliin sähkön aikana se vesi pois. Joo. Tähän sitten voidaan liittää aurinkosähköä, tuulivoimaa ja sillä pumpata halvalla sitä vettä ylös. Tai sitten voidaan myös Juojärvestä ottaa vettä silloin siihen yläaltaaseen, kun sillä riittää se vesi. Eli ei koskeen tarvitse välttämättä ottaa tulvavirtaamalla sitä kaikkea, vaan se voidaan hyödyntää silloin täällä. Eli tässä on eri vaihtoehtoja olemassa, jos niitä halutaan selvittää. Teknisesti on mahdollista ja sitten tietysti kannattavuus pitää laskea erikseen. Miten tämmöiset akut? No, akkuteknologia, en ole sen asiantuntija, mutta seuraan tietysti uutisia ihan aktiivisesti tällä alalla ja sehän kehittyy tosi nopeasti. Joo. Ja voi olla, että 50 vuoden päästä meillä on niin hyviä akkuja, että ne pesee niin kuin nämä pumppuvoimalat mennen tullen. Niissä on hyötynä se, että niistä saadaan purettua suurempi teho, mitä täältä lähtisi, koska täällä on se noin 1 tuulivoimalan teho käytössä maksimissaan. Ja akuista voidaan ottaa niin kuin usean tuulivoimalan teho sitten tarvittaessa. On tuulivoimaa, on aurinkovoimaa, on vaikka mitä. Erilaisia teknologioita. Mutta mikään teknologia ei korvaa sitä, jos me menetetään uhanalainen järvilohi. Virtaankoskella Sysmässä, kun pato purettiin, niin kalat löysi välittömästi paikalle. Niillä on uskomaton vainu sen virtaavan veden suhteen. Hiitolajoella, mistä paljon puhutaan, niin hädin tuskin kaivinkone-kuski pääsi sieltä virrasta pois, kun lohet tuli jo melskaamaan siihen kaivuriin sen kahvan alle, kuomun alle sieltä ja jalkoihin. Ne tulee heti. Ja semmonen on ihan mahdollista myös täällä. Pitää vaan antaa mahdollisuus. Koskien kunnostus- ja padonpurkuprojektit vaatii aina hirveästi rahaa eri puolilta, niin minkälaiset mahdollisuudet on käyttää yksityistä rahaa? No tosi hyvät. Kyllähän tämän tyyliset hankkeet on sellaisia, johon jokainen pikkasen kun perehtyy syvällisemmin siihen, että missä luonnonsuojelussa saa paljon aikaa asioita, niin tämän tyylisissä hankkeissa saa aikaa, niin silloin ne, joilla sitä rahaa on, niin on kiinnostunut just tämän tyylisiin hankkeisiin sitä laittamaan. Suoraan näet jälleen, kun laitat padonpurkuun tai tämmöisen koskeen vapauttamiseen rahat, niin ne voit tulla katsoa muutaman vuoden päästä, niin mitä on tapahtunut. Niin, että saa varmasti rahoilleen hyvää vastinetta. Saa rahoilleen vastinetta ja varmasti näkee sen vaikuttavuuden ihan itse omiin silmin, niin todellakin. Mutta olisi se mittava projekti työllisyydenkin kannalta tämmöinen, että saataisiin työtä tänne paikkakunnalle ja sen jälkeen kun ne siis ennallistaminen olisi semmoinen iso työhanke ja sen jälkeen saataisiin sitten sitä elinkeinoelämää, niin kuin sanoinkin äsken, että täällä on nuorta yrittäjiä, jotka voisivat pistää tänne elinkeinonsa pystyyn. Kyllä. Ei kukaan tule tuota voimalaitosta kahtomaan. No, se on ihan tai ehkä kun mennään 100 vuotta eteenpäin, niin tulee joku kahto, että onpas täällä hölmösti sähköä tuotettu, että täällä on lohet tapettu ja Kyllä. sellaista. Tämähän näyttää tosi hyvältä. Joo, tästä näkee, että mikä on mahdollisuuspotentiaali. Minkä takia tämä on nyt tän näköinen? Siellä on uuden turbiinin asennus ja sen takia nyt ohijuoksutetaan, koska voimalaitos ei vielä ole käytössä ja siinä mielessä tämä on valitettavasti vain tilapäinen ilmiö niin kauan kuin pato siellä sitten estää tänne virran vapaa juoksun, niin tätä maisemaa voi hyvin harvoin ohijuoksutusta aikana ihailla. Niin, tämä antaa kuitenkin vähän osviittaa siitä, että minkälaista täällä voisi olla.
No mitä sä sanot niille, jotka pelkää, että nyt oma mökkilaituri tuolla yläpuolisissa vesissä jää kuiville? No tässä kohtaa tehtiin tuossa esisuunnittelussa aika perusteellinen työ, eli sinne mitoitettiin 5 eri pohjapatovaihtoehtoa ja sitten verrattiin tähän nykytilaan, että miten ne vedenpinnat käyttäytyy. Ja sieltä nyt voidaan nähdä esimerkiksi, että yksi vaihtoehto, se keskimmäinen niistä on semmoinen, että kerran 20 vuodessa tulva nousee 10 senttiä tai 5 senttiä nykyistä korkeammalle. Eli puhutaan todella pienistä vedenkorkeuden muutoksista. Ja sitten taas toisaalta ne kuivat ajat. Siellä loppukesässä tietysti, jos on hyvin kuiva ja kuuma kesä, niin se vedenpinta laskee. Mutta siinä puhutaan myös samoista lukemista, eli senteistä, 10 senteistä joinakin kesinä. No perustalvena niin tämähän ei ole ihan tämän näköinen, vaan tuossa on jää ja teillä on kirjolohen kalastusta ilmeisesti tuossa. Tänä talvena nyt ei ole. Tässä ei ole mitään toimintaa nyt talvisaikaa. Tää on ihan niinku tyhjillään niin sanotusti ja olisi kiva, että jos just nämä Palokin kosket tästä aukeaisi, niin saataisiin kyllä actionia tänne ja kaiken näköistä toimintaa sen ympärille. Niin jos se pato purettaisiin, niin koski olisi sitten jotakuinkin tämän näköinen, mitä se on nyt. Niin, kyllä mä luulen, että se voisi olla ihan hiukan isompi, mutta suurin piirtein tämän kokoinen se olisi. Joo. Et kyllä tähän keksis vaikka sun mitään, että revontulin matkailua ulkomaalaisille ja Palokin koskien ihailua. Mutta sittenhän se kirjolohen kalastus jäisi myös, näetkö siinä mitään ongelmaa? Niin jos kosket aukeaa. Niin. Mä en kyllä näe. Mä uskon, että kyllä niin sanotusti euroja tuo enemmän pöytään se, että Palokin kosket aukeaa kuin se, että tässä voi pilkkiä välillä. Niin, kyllä. No nythän se koskien vapauttaminen tietysti tarkoittaa sitä, että kaloja ei sit saisi ottaa saaliiksi, kun se taimenkanta on kuitenkin uhanalainen ja heikko. Miten sä luulet, että ihmiset semmoiseen suhtautuu? Niin, kyllähän se varmaan oma aikansa ottaa ennen kuin taimenkanta vahvistuu. Ja sitten kun se taimenkanta on riittävän vahva, niin kyllähän sitä toivoo, että kalastajat keskimäärin kuitenkin valtaosa niin tykkää jonkun ruokakalan viedä, että sitä pitäisi vaan malttaa niin vahvaksi saada, että siinä sitten riittäisi joku kala pyytääkin. Niin mitä toi purku sitten tekisi kaloille? No se aiheuttaa sitten sen tietysti, että tästä nämä yläpuoliset kosket vapautuisi. Sinne muodostuisi yhteensä tuollainen 33 hehtaaria tai jopa hieman vähän enemmän tällaista poikasaluetta ja kutualuetta. Eli se kaikki alue muodostuu sitten tuotantoalueeksi, jossa tulisi poikasia sitten lohen ja taimenen poikasia ja muiden kalojen poikasia sitten alapuolisiin ja yläpuolisiin vesistöihin. Hyvin merkittävä. Pitäisikö istutuksia jatkaa ja miten ne kannattaisi toteuttaa? No kyllä sillä lailla aluksi. Meillähän on tällä hetkellä puute se, että järvilohen kanta tai se perimä on erityisesti varsin heikko. Ja pitäisi aluksi se saada juurtumaan tänne istutuksiin, mutta sen jälkeen pitäisi pyrkiä siihen, että ne kalat, jotka täältä lähtee, ne sais käydä rauhassa läpi sen tiukan raan luonnonkierron. Ja sitten ne yksilöt, jotka tänne palaa, ehkä 100 tai sitä luokkaa, niin ne on niin kovan koulun läpi käyneitä, että niiden poikaset taas on paljon parempia kuin ne, jotka tällä hetkellä tulee laitoksista. Eli se luonnonkierto ja sitä kautta tulleet poikaset on vahvempia? Ne on selvästi vahvempia kyllä, että ne, jotka laitoksessa kasvaa, niin yleensä se löytyy se poikainen sitten istuksen jälkeen hauen vattasta, että kyllä se vaan tahtoo niin olla. Niin se ei osaa luonnossa varoa mitään? Ei se osaa, se on liian peloton ja se on niin kuin huonoille tavoille oppinut, sanotaan nyt näin. Joo, tässä on Vilho Pykäläinen, Ville ja toista herraa en tunnekaan, mutta lypsämässä kallaa lohta siinä ja sitten täällä on kalahautomo ollut Saunakosken rannalla ja sinne ne on lypsänyt mätimunat ja saatu vielä lisättyä sitä taimenkantaa sillä tavalla. Tolleenhan toi homma pitäisi toimiikin, mitä tuossa kaverit tekee, että lypsetään niitä luonnonkaloja ja sitä kautta sitten tehdään sitä istutustoimintaa. Tämmöinen nykyinen malli, missä ne on kasvatuslaitoksissa ja sieltä lypsetään ja taas ollaan kasvatuslaitoksissa ja taas lypsetään, niin nehän sisäsiitostuu ja sitten ne ei pärjää tuolla luonnonvesissä. Se on aika tarkkaa puuhaa. Meillä menee aika paljon rahaa ihan
savuna ilmaan, kun ei kalat osaa tuolla vesistössä sitten olla. Eli mahdollisimman paljon sitä luonnollista genetiikkaa. Tässä on visio Palokinkosken kestävästä tulevaisuudesta. Malli, joka vahvistaa luonnonkantaa ja takaa samalla kalastajille saalista koko Saimaan alueella. Kaikki alkaa Palokista pyydetyistä luonnonemoista. Parhaan mahdollisen geeniperimän ja selviytymisen takaamiseksi käytämme vain aitoja Saimaassa kasvaneita rasvaevällisiä luonnonkaloja. Emot lypsetään kosken äärellä sijaitsevassa hautomossa, minkä jälkeen ne palautetaan heti takaisin virtaan. Mädistä kasvatetuilta poikasilta leikataan rasvaevä ennen istutusta. Nämä eväleikatut kalat on tarkoitettu suoraan kalastajien eräksi. Poikaset menestyvät, koska niiden emot ovat sopeutuneet juuri Saimaan olosuhteisiin ja poikasten laitoskasvatusaika on minimoitu. Istutukseen käytetyt rahat ja resurssit tulevat näin hyödynnettyä tehokkaimmalla mahdollisella tavalla. Samaan aikaan osa kaloista kutee koskessa täysin luonnollisesti. Näillä kuoriutuvilla luonnonpoikasilla on rasvaevä tallella ja ne ovat tiukasti rauhoitettuja oman kantansa vahvistamiseksi. Lähivuosina ruokakalastus kohdistuu vain eväleikattuihin istukkaisiin. Tähtäin on kuitenkin tulevaisuudessa, esimerkiksi vuodessa 2050, silloin luonnonkanta voisi olla niin vahva, että myös rasvaevällistä luonnontaimenta voidaan jälleen kalastaa kestävästi. Tämä tavoite saavutetaan kuitenkin vain yhdellä tavalla, avaamalla vaellusreitit. Vain se voi monikymmenkertaistaa luonnon oman poikastuotannon. Minkälaiset taloudelliset luvut tämmöisen projektin ympärillä pyörii? No kyllä tässä 10 miljoonien hankkeesta on kyse, että saadaan sekä valtiolta että Euroopasta että sitten yksityisiltä yrityksiltä ja lahjoittajilta 10 miljoonia hankkeeseen tänne Pohjois-Karjalaan. Sehän työllistää sitten suunnittelu- ja rakennusvaiheessa jo aika paljon. Se työmaa tulee olla aika iso. Tässä myöskin uusitaan näitä siltoja. Ja sitten ennen kaikkea tietysti rakennusaikana ne on isot ne vaikutukset tähän aluetalouteen, mutta sitten matkailu ja se iso, kun kala palaa Saimaalle, niin se heijastuu sitten koko tähän vesistöön. Et kyllähän tässä siis ennen pitkää puhutaan 10 miljoonista myös ihan koko Vuoksen vesistöalueelle se vaikutus, kun kala palaa. Lohikala palaa Saimaassa. Kun tämmöisessä projektissa puhutaan isoista summista, niin miten iso osuus sitä yksityistä rahaa pitäisi olla ja onko se realistista? No tämmöisessä hankkeessa varmasti puhutaan niin kuin miljoonista euroista siitä, jollei 10 miljoonasta eurosta, miten paljon tarvitaan yksityistä rahaa. Meidän tyylinen, me ollaan siis sijoitus- ja vaikuttavuusyhtiö, me lahjoitetaan vuositasolla 1 000 000 euroa luonnonsuojeluun. Mutta meidän tapaisia toimijoita on paljon ja totta kai esimerkiksi valtavan isot yritykset, niin ne tekee semmoista vastuullisuustyötä, jossa luonnonsuojeluhankkeita rahoitetaan niin kuin miljoonilla euroilla yksittäiset yritykset vuodessa. Ja sitten kun mennään kansainväliselle tasolle, niin siellä on yksittäisiä yrityksiä, yksittäisiä ihmisiä jopa, jolla on valtava määrä varallisuutta, niin saattaa lahjoittaa, siis puhutaan kuitenkin 10 miljoonista euroista suurimmat lahjoittajat vuositasolla. Tämä on mielenkiintoinen, jos ajatellaan virtavesien suojelua, niin ei näin kiinnostavia hankkeita löydy koko Pohjois-Euroopasta juuri. Eli kyllä tämmöinen varmasti tulee kiinnostamaan. Jos me jatketaan tällä vanhalla mallilla, niin mitään ei tapahdu. Tai tapahtuu sen verran, että loputkin lohet häviää. Nyt mä pyydän, että jaat tätä tietoa. Jaat tätä Palokin ilosanomaa. Mitä kaikkea se voisi olla, jos Palokin pato poistuisi? Se olisi Suomen suurin ekoteko suomalaiselle luonnolle ja kalastukselle. Se olisi myös arvoa tälle alueelle. On laskettu, että välittömät taloudelliset arviot padonpurun ohessa ennallistuksineen 50 miljoonaa. Plus sen jälkeen se arvonnousu kaikelle tällä alueella
teko luonnolle, kalastajille, paikallisille, matkailulle. Tosi isot jutut. Mitä ajatuksia tää sussa herättää? Pistä peukkua ylös tai alas, tai mikä vielä parempaa, kommentoi. Mitä ajatuksia tää sussa herättää?